Äläpä sitä penkkatiellä mennä. Eihän täällä lunta nyt hirviästi. 15 senttiä varmaan. Siellä on alla semmoista vähän tuota jäykempää tavaraa, kun satoo vettä välissä ja sitten pinnalla tuommoista höttyä. Vaan 500 kierrosta ja 6 kilometriä tunnissa. Tehdään vähän talavitietä täällä. Hukii se vaan hyvin pellaa. Ei oo moitteita. Hyvin se on pelannut tuota. Se on kyllä niinkö tästäkin kun mä aloittelin tätä penkkaa, niin vaikka perälevyllä siliteltiin kuin paljon, niin ihan sieltä kivi pyörähti semmonen kahden jalkapallon kokoinen. Kuuli vaan ensimmäiseen siipeen, kun se alkoi plöp, niin kun nosti lingoon ylös ja peruutti ja potkas kiveen sivuuhun. Ei tehnyt mitään vaurioita. Se on tuo pesän pohoja, kun se on auki, niin se on heti, kun sen nostaa ylös, niin sieltä tuota poistuu sitten kaikki ongelmat. Täällähän pitää jo vähän kahtua, missä aijaa, kun on tullut noita risuja. Tietee sen verran painavaa ollut tuo lumi, että se on vähän pannut nuokalle noita. Mutta, ei siinä mitään. Hyvät joulut kaikille, jotka jakso vahata tämän videon tänne asti. Toivottavasti ensi vuonna olisi taas kaikki maailman asiat paremmin.